Laskee pihalle taas muutama äänitä. Maistuuko? Joo, mä tiedän, mullakin on jo pääkipeä. Rennosti vaan eteenpäin punaista vestiä kääriä. Läpi omien päämäärien. Uusi dekki ja uusi päähine. Otahan pisse, istu alas ja nauti. Tää soundi tarttuu samalla lailla kuin sun vaimos sukupuolitaudit. Oli tossa välissä vähän hiljaisempi kausi. Nyt mikserin kanavat auki, eli pistetääs vähän vauhtiin. Kuuluu itsestäni sellaista törkyä, et mikä vittu nyt on hätä. Pitäis varmaan tiputella sohvan pohjalta pari faktaa tähän. Joo, mä tarviin vähän rahaa, ei riitä et velat saan. S niin JN silleen peliä pelataan. Eikä kannata saada tälle puolelle kurkkaa. Kotimainen tuote ei vois näissä taustoissa enempää dunkkaa. Sä sanoit tekeväs samanlaista ja kehutit, että menepä kurkkaa. No mä menin, ei herra jumala mitä hedelmä purkkaa. Ekat läpätkin oli liikaa, niin ne sanoo. Vähempikin piisaa, tervetuloa taloon. Puhuu ääneen asias, istutaan pöydän ääreen, poltetaan vaikka hasista. Niin mäkin voin kertoa oman kantani asiaa. Ei kannattais kovin paljon kritisoida muiden tekosia, jos oma olemus on lähinnä särkyvää lasia. Ja jos tuolla kylillä levittelee perättömiä huhuja ihmisistä yläste, tyyli ei oo mies vaan vittu vakina. Toiset sokena luuttaa vaan tuuriin. Ja selkään puukottajat osaa tehdä tuottavaa duunia. Joidenkin ihmisten paskapuheita oikeesti ihan tarpeeksi kuultiin. Joidenkin uutiset ei ole uusia. Ihmiset tekee muutenkin ihme ratkaisuja ja tekoja. Kukaan ei pysähdy kelaa mitään kuin jos seuraavia menoja. Ja ne kaikki on kiireellä jo menossa. Tuntuu että mä oon ite vaan paikallaan. Ja seurailee sivusta kulkeroiden näytteleminen onkaan taitavaa. Ite jaksais oikein yhtään ainakaan luulisi. Yhä painavan tuutin siis, mä oon siinä toi tapa juurikin. Teen tyylikkäästi mun 3 paperin duunini. Lähtee jo vähän sivuraiteille, palataan tähän pointtiin tarkemmin uusiksi. On tullut vierestä nähtyy, kun mielet vähän vääntyy. Ihmisten ohinat itkut, sit kun vittu mennään sinne syvään päätyy. Someta, älä lopeta, joku nopeeta olettaa, et sä tiput joukosta. Ihmiset on oikeesti helvetin outoja. Mulla kesti yli 30 vuotta sekin tajuta, et eihän täällä kukaan muukaan tiedä vittu yhtään mitä ne haluaa. Jotkut huomioi ja hyväksyntää narkkaa, oisko aika skarppaa. Aikuinen ihminen, mitäs vittuu säkin snopilarppaat? Mietin aina, että kun toi osaa toi omistaa sitä. Nyt aikuisena en vitussa haluis olla kukaan muu kuin minä. Cash rules everything around me. Dream get the money, joo fuck it. Ei pysty menettää yöunen rahan takia. 2026, aika ottaa taas vastuu. Eilinen oli eilinen, ei se enää takastuu. Katon nää tanssiliikkeet, mies on ihan kuin lentävinä. Kahlasin niin tummat veret enää, mä vittu pelkään mitään.